Heipä hei, hyvä videon katsoja. Nyt olisi taas tämmönen. En tiedä, onko nyt enää ihmetyksen aihe tässä vaiheessa, koska kaikki on täysin sekaisin, mutta ja sitten taas toisaalta tekijän ominaisuudet huomioon ottaen, niin ei varmaan sitenkään mikään yllätys, mutta joo. Joo, Mozilla on päättänyt nytten, että ne rupeaa mobiilikäyttäjiä häiritsemään sillä, että he ovat liittyneet eräänlaiseen ilmeisesti rasismin vastaiseen sotaan. Toisaalta ne on Facebookia vastaan nyt, mikä on aina hyvä asia, kun ollaan Facebookia vastaan, mutta tässä vaiheessa ongelma on se, että Facebook ei sensuroi tarpeeksi, kun yleismaailmallisesti Facebookia vastaan ollaan, koska se ylipäätänsä sensuroi liikaa. Mutta Mozilla on päättänyt tehdä tämmöisen päätöksen nyt sitten. Siis puhutaan yhtiöstä Mozillasta ja ilmeisesti tämä siis ei ole Foundation, tämä on ihan siis Mozilla yhtiönä. Ja he lähettävät nykyään sitten mobiiliselaimen käyttäjälle ilmoituksen, jossa on linkki tähän verkkosivuun, jossa halutaan siis ilmoittaa siitä, että Mozilla on liittynyt Stop Hate for Profit -kampanjaan ja se on yksin omaan suunnattu Facebookia vastaan, koska Facebook ei tee kuulemma tarpeeksi vihapuheen poistamiseksi palvelussaan. Mennään katsomaan, että mikä on sitten Stop Hate for Profit. Stop Hate for Profit, juu kyllä. Mennään katsomaan. Heillä on sitten tämmöinen verkkosivu, jossa he kertovat, että heillä on isosti partnereita. Tämä on periaatteessa yhtä ja samaa jengiä koko porukka tässä, että siinä mielessä joo, mutta kyllä. Täällä on tämmöinen joku video tehty tälle Mark Zuckerbergille, joka siis pyörittää Facebookia, että näin poispäin. Täällä nyt sitten kerrotaan, että mitä sinä tekisit 70 miljardilla. Ja sitten kertovat, että mitä Facebook teki. Ja Facebook on nyt sitten tehnyt sitä, että he ovat hyväksyneet intimate, eli yllytyksen vihaan näitä protestoijia vastaan, jotka Jenkeissä nyt taistelee mukamas Black Lives Mattersin nimillä, mutta siis siellähän nyt, sehän on ihan sekaisin se systeemi muutenkin. Ensinnäkään ei tiedä itsekään, mitä ne siellä tekee ja mitä mieltä ne on ja mitä ne haluaisi siellä tehdä ja muuta. Että joo, no, mutta se on ihan toinen juttu. Mutta se, että Mozilla on nyt päättänyt sitten, että he ovat mukana tässä vasemmistolaisessa sekoilussa, niin no, siis se mitä mä tiedän Mozillasta, niin Mozillahan on hyvin vasemmistolainen sosialistinen oikeastaan. Se tukee sosialismia monessa asiassa. Se tukee muun muassa rahallisesti sellaista yksityiskoulua, jota ei ilmeisesti kouluksi jenkeissä sanota, mutta semmoisia, missä on nuoria, huonosti muissa koulussa pärjänneitä. Se on periaatteessa tämmöinen tukikoulu, ja Mozilla antaa niille isosti rahaa, mutta se, mitä siellä todellisuudessa tehdään, niin siellä tehdään nimenomaan näitä SJV-tä, sosiaalijustin varjoreita, eli opettajat aivopesee siellä nuoria. Tästä on vaikka kuinka paljon netissä tietoa, voitte siitä käydä etsimässä itse tietonne, mutta siis se on ihan hullu hommaa. Ja sitten myöskin se, että Mozilla esimerkiksi, kun se laittaa, tai se saa lahjoituksia, niin ne lahjoitukset ei todellakaan mene Firefoxin kehitystyöhön. Ne menee nimenomaan näihin tällaisiin sosialistisiin ja vasemmistolaisiin projekteihin ja niiden tukemiseen. Joo. Mutta täällä tosiaan nyt sanotaan, että Facebook on hyväksynyt heidän mainoksillaan, tai mainoksista saamansa rahat, niin ne on käyttäneet sitten tämän BLM:n protestien vastustamiseen. Siis tämä on aivan älytöntä. Siis mä en tiedä, ketkä on tämän Stop Hate for Profitin takana,
Mutta siis en mä keksi tällä mitään muuta syytä kuin sen, että tällä yrittää saada joillekin rahaa ja tosi paljon. Ja siis, ei, siis tää on ihan, vain hölmöt menee tähän ja uskoo tätä järjestelmää. Ensinnäkään niin kuin, miten tällainen mitään yhtään auttaa. Ei tämä auta mitään. Mutta se, mikä on kaikista älyttömintä, niin nämä haluaa, että suuret sosiaaliset mediat, niin ne lisää sensurointia. Eli nämä on kaikki nämä tällaiset toiminnot, niin nämähän on niin kuin, ilmaisun vapautta. Voitaisiin sanoa kokonaan sitäkin, koska voi olla myös videota, voi olla kuvia ja muuta. Niin nämä niin kuin hyökkää ilmaisun vapauden päälle. Niin kuin, että sananvapaus on oma juttunsa, joo, ja senkin päälle tietenkin, mutta siis ilmaisun vapaus on vielä laajempi. Ja nämä niin kuin haluaa, että kaikki tällaiset otetaan pois. Ei hyvää päivää. Ja tosiaan siis sitten tämä Stop Hate for Profit, niin se oli, missä se oli julkaissut? Se oli LA Timesissa julkaissut mainoksena tällaisen, missä on tuo sama teksti. Siellä kerrotaan, että 99% Facebookin 70 miljardin voitoista tulee mainonnasta. No okei, mutta sekään ei välttämättä pidä paikkansa, koska Facebook tekee paljon muutakin. Mutta ehkä ne riittää siihen 1% heidän mielestään. Mutta tässä on nimenomaan tällaista niinku yliampuvaa hulluutta, mitä niinku sosialistit muutenkin aina tekee. Et aina kun ne ottaa jostain kiinni, niin ne niinku ravistelee sitä oikein kunnolla sitten. Ja siis tämä on niin älytöntä, että täällä on. Ja siis tämä on niin kuin Facebookia vastaan. Ja sitten kun ajatellaan, ihmiset ajattelee nopeasti, no hyvä, että ollaan Facebookia vastaan, mutta siis kun tämä on just sitä, että ne haluaa siitä vielä hullumman. Ne haluaa siitä vielä enemmän semmoisen, minkä takia me normaalit, mä sanon kaikkia muita normaaleiksi vasten näitä sosialistihulluja, ne haluaa siitä vielä sen pahemman, mitä se on nyt. Ja jos Facebook tähän lähtee mukaan, niin se tarkoittaa vaan sitä, että entistä vähemmän ihmisiä menee siihen enää, koska eihän siellä voi enää sanoa mitään. Ei sillä voi lähettää enää uutislinkkejäkään, mikä itse asiassa aluksi sen tuhosi sen hyvän idean, mikä oli, että ihmiset keskustelee keskenään. No, nyt sinä lähettää vääränlaisen uutisen, niin siitä tulee sulle banaania sitten. Okei, no, nämä haluaa, että sitä pitää lisätä, koska nyt ei saa puhua missään nimessä siitä, että joku on protesteja vastaan, että ei halua, että oma kaupunkinsa tuhoutuu, tai siellä on tulipaloja, tai liikenne ei toimi, ja muuta, ja nuoret pitäisi tehdä jotain muuta kuin riehua kaduilla, ja näin, mutta sitten sä oot tietysti rasisti, ja mikä se oli se sana, bigotri, piko jotain, mikä se oli, mitä ne käyttää niin paljon, joo, bigotri. Niin, sä oot sit sellainen heti, ja sitten tietenkin white supremacist ja kaikki näitä idioottijuttuja, mitä ne on keksineet, niin kuin, että niin kuin, sä oot sitä, on sun väri mitä tahansa, niin sä oot sitä, ja rasisti ennen kaikkea, sä olet natsi sitten. Kaupungin pitää saada tuhoutua, tai olet natsi. Se on niin kuin näiden oikea sanonta, tai sanominen viesti. Ja Motsilla on tosiaan tässä nyt mukana, ja koska Motsilla on tässä mukana, niin mähän en voi tukea tätä. Tämä oli mulle viimeinen niitti. Tämä oli siis, ei ole enää Firefoxia. Ei ainakaan virallista buildia missään nimessä. En pysty. Mä en pysty enää. Ja onneksi meillä on, tämäkin on vähän ikävää, että meillä on, mutta siis Brave. Selain sitten että ei me voida mitään muuta enää, kun meillä on nyt sitten tämmöinen selain. On muitakin selaimia tietenkin, jotka tukee vapautta internetissä ja muuta, mutta joo, meillä on nyt sitten Brave, tai mä olen ainakin tykästynyt tästä jo aikaisemmin. Tämä perustuu ikävä kyllä Chromeen, ja siksi se on niinku ikävä kyllä, koska siellä on sitten Googlen koodia, että Googlekaan ei ole tässä yhtään sen parempi näissä jutuissa, että kun mennään poliittisiin mielipiteisiin, niin sekin on sinne vasempaan kääntyvä aika reilusti, niin
Ja mielellään mä halusin pitää itseni tästä niin kuin ulkopuolelta. Itse asiassa tässä on muuten kaksi mediaa, jotka on myöskin menossa siellä suunnassa, itse asiassa kolme. joo, mutta siis mieluummin siis tämä nyt sitten kuin Firefoxia. En tiedä, mikä ennakointi mulla tässä oli. Mä poistin, mulla on itse asiassa nyt tässä Windows, sekin vielä joo. Mutta siis mulla on Windows nyt tässä näin, mä en muista minkä syyn takia mä tähän puhuttaisin, että mä en aamulla jaksanut puutata takaisin Linuxiin vielä, mutta tosiaan niin poistin Firefoxin, Nightlin, poistin sen koneelta tuossa pari päivää sitten. Ja siinä oli se juttu, kun mä halusin sieltä chocolateista hakea sen sieltä, mutta siellä ei sitten ollut Nightlia vielä, tai oli, mutta se ei toiminut se paketti. Niin. Mutta anyway, se on toinen juttu, joo. Jos nyt jotain, ja haluaa tämmöisen nopean ratkaisun, ja suhteellisen hyvin ylläpidetty, milloin ihan oikea tiimi ja kaikkea tällaista näin, niin mä suosittelen brave.com, sieltä saa selaimen. Ja se, mikä on tietenkin hyvä aina näissä Chrome-pohjaisissa selaimissa, tai no se ei ole aina, mutta ainakin Braveissa, niin se tukee sitten näitä VPA-työpöytäsovelluksia, eli sä voit mistä tahansa verkkosivussa tehdä sitten ikään kuin tämän näköisen sovelluksen tavallaan, että siellä ei ole mitään noita selaimen toimintoja näkyvillä, vaan että se näyttää vaan sen verkkosivun, niin se on hyvä vaikka sähköposti webbi pohjaiselle sähköpostisovellukselle, niin tosi hyvä, tai sivulle, että se sitten näyttää vaan sen vaikka Gmailin tai Protonmailin niin käyttöliittymä, niin se on ikään kuin sulla olisi semmoinen ohjelma työpöydällä. Siksi se on hyvä. Ja Brave tukee sitä, ja Breivissä on paljon omia fläkkejä, mitä voiset käydä asetuksissa säätämässä, että tämä fläkkisivustolta, ja on siis monipuolinen, hyvä sellainen, ja turvallinen. Et täällä on moni juttu, ja täällä on mainoksen poistamista, sitten on myös kaikki näitä fingerprint-juttuja, mitä voi poistella. Skriptejä voi estää suoraan tästä, ettei tarvita mitään lisäosia. Sitten tästä tietenkin toimii Chromen kaikki noi web-extensionit. Mut kaikkea ei tarvi asentaa, kun tässä on paljon automaattisesti päälle. Ja sitten se, mikä on hyvä kanssa, niin tässä on tämmöinen mainostusmahdollisuus periaatteessa, että tää päästään niinku omat mainokset läpi, mutta sillä tavalla me sitten tuetaan tätä Braven kehittymistä, että se perustuu, tämä firma periaatteessa niin kun toimii vaan sen mukaan. Tämä ei seuraa niillä mainoksilla, mutta se on sillä tavalla, että jos sä haluat tukea, niin sitten sä voit aina välillä. Ja sitten se on hyvä, niistä mainoksista myös maksataan sulle. Eli on olemassa sitten semmoinen kukkaro tavallaan, mitä voi ottaa käyttöön, mä en nyt aina ottaa. Mutta joka tapauksessa niin on niin kun, että mistä voi lähettää kryptovaluuttaa. Näillä on tämmöiset oma kryptovaluutta, mitä mä en nyt muista, miksi sitä sanotaan. Mutta joo, mä en ole tätä käyttänyt ilmeisesti vielä tässä selaimessa tai tässä asennuksessa, niin mä en nyt tästä mitään näkään. Mutta joo, siis siellä on kuitenkin anyways, siinä on näitä toimintoja ei ole pakko käyttää, jos ei halua. Sä voit ne disabloida ja asentaa omat adblockerit sinne muut, mitä haluat, mutta siis hyvä runko, ei ole mitenkään niin kuin Google-sidonnainen millään tavalla muuta kuin, että se käyttää sitä Chromiumia, mutta se on poistanut sieltä moni juttu, se on puhdistanut koodi ja se laittaa sinne omia turvallisuusjuttuja lisää ja näin poispäin. Brave on joka tapauksessa parempi sellainen kuin pelkkä Chrome, tai Chromiumkin jopa. Suosittelen kokeilemaan tätä vaihtoehtoa. Firefoxin kanssa oli kiva leikki ja se on ollut mulla vuosikausia. Kyllä harmittaa siis tosi paljon, että tämmöiseen ratkaisuun minäkin olen nyt joutunut menemään, mutta siis vähän niin kuin ne sanoivat, että en au. Liikaa on liikaa. Tämä oli tässä minun osalta. Jos ne tällä tavalla lähtee omaa agendaansa ajamaan käyttäjilleensä, niin ei. Et siellä pitäisi nimenomaan, että ne puhuu siitä, että ne haluaa kaikille vapaan internetin. No tämä ei ole sitä. Eli ne tavallaan tunkeutuu ihmisten
poliittisiin mielipiteisiin, niin mun mielestä se ei ole sit oikein. Sun ei tarvitse selaimen kehittäjänä miettiä mitään sellaista, että minkälaista poliittista agendaa joku sun käyttäjistä ajaa tai mitä tahansa mieltä se on. Sä teet sen verkkoselaimen ja siitä pidetään. Se on sun hommas. Ja sitten jos ollaan poliittisia, niin se kannattaa tehdä jollain toisella nimellä. Ei sitä kannata sotkea siihen selaimeen millään tavalla. Tämä on ihan älytön ratkaisu. Että niin kun lähdetään rikkomaan jotain sellaista, mikä oli hyvää. Ja Mozilla selaimessa mä pidin erityisen paljon siitä, että se oli hyvin sellainen nörttimäinen. Eli se oli sellainen läheinen, hyvin optimoitavissa tai omille käytöille muokattavissa. Ja sä sait siitä hyvin oman näköisen, mutta tosiaan, että jos siellä niinku, jos se perustuu tollaiseen, että sit kun käyttäjä on siinä mukana, niin sit sille tungetaan tuommoinen ilmoitus, että nyt olemme poliittisesti tätä mieltä. No aina mä olen tiennyt sen, että ne tosiaan on sinne vasempaa kääntyvää porukkaa ollut, mutta tää nyt oli niinku liikaa, että ne rupes käyttämään niinku Firefoxia sen poliittisen toimintansa työkaluna, niin se meni yli. Et niinku, pidetään se ohjelma ja politiikka erillään, ja jos ei siihen pystytä, niin se on sit bye-bye minun osaltani. Tämä on juttu nyt tullut pari päivää sitten, milloin tämä nyt julkaistiin, 25, nyt on 27. päivä, mutta mä en ole nyt pari päivää pahemmin tässä koneella edes ollut, että mä en ole noita uutisia lukenut. Tämä nyt ei ollut mulle tämä maanantai nyt kovin kiva aamu tässä näin, mutta no, reivissä me nyt ollaan muutenkin oltu jo aika pitkään, että ei kai sillä nyt sitten niin väliin. No joo, harmi. Firefox oli hauska niin kauan kuin se oli, ja nyt pitäisi muistaa noiden Linux-jakeluiden distrojen muistaa kans tämä näin, että tää on nyt niin kuin lähdetty ihan hullulle linjalle Firefoxin puolesta, että, tai Mozillan puolesta, että Firefox olisi ehkä syytä alkaa, tai silloin syytä alkaa miettiä toista vaihtoehtoa, koska se on hirveän monessa distrossa niin oletusselaimena siellä. Niin. Ehkä kannattaa nyt jotain tehdä, että tämmönen, no mä en ole varma siitä, että onko tämä työpöydällä, tapahtuuko tätä työpöydällä, että siitä ei ole ollut oikeastaan vielä mainintaa, että on puhuttu vaan siitä, että se on tuossa mobiilissa, mutta miksei se olisi myös työpöydällä, no mulla ei ole sitä työpöytäversio nyt tässä näin, niin mä en nyt sit sitä näe, että tapahtuuko toi siellä, mutta toi riittää ihan sama, missä se tapahtuu. Toi on kuitenkin liikaa. Mulla on selaimen puhelimessa niin on Previewia ja sitten on, tai se on itse asiassa Nightly ja sitten on toi perusselain vielä siinä, mutta eipä oo enää, että nyt ne kyllä lähtee ja vähän mä siinä häviän, mutta siis johonkin se raja on vedettävä ja se oli tässä. Ei mulla sitten muu. Täältä. Tähän.